Outokumpu julkisti toisen vuosineljänneksen tuloksensa torstaina tilanteessa, jossa ruostumattoman teräksen markkinat on edelleen globaalisti epävakaat ja erityisesti Euroopassa paine jatkuu sekä kysynnän että kilpailun näkökulmasta. Outokumpun numerot toi pintaan sekä helpotusta että huolta. Vaikka tämä oikaistu käyttökate ylitti markkinaodotukset ja toimitukset kasvo verrattuna hieman vuoden takaiseen, niin tulos jäi silti tappiolliseksi ja tulevaisuuden näkymät on sumuiset. Outokumpun tämä uusi Evolve-strategia pyrkii vastaan haasteisiin radikaaleilla liikkeillä, mutta markkinat ei ole vielä kauhean vakuuttuneita siitä. Mikä on tämä Evolve ja mitä Outokumpun osakkeesta pitäisi nyt siis ajatella? Osake on siis aika lailla siinä, mistä se heinäkuun alussa starttasi, eli noin 3,3 eurossa. Hei, toki muistakaa, että mun arviotani hämärtää rakkaus suomalaiseen raskaaseen teollisuuteen, joten tämä on hyvä pitää mielessä, kun mua kuuntelette tästä aiheesta. Moi, mä oon Jussi Alme, mahtavaa, että oot tullut katsomaan tämä video. Jos tykkäät tästä videosta, paina peukkua ylöspäin ja mua auttaisi oikeasti todella paljon, jos sä laittaisit mun kanavan tilaukseen. Kiitos. Outokumpun toinen vuosineljännes päättyi 75 miljoonan euron oikaistuun käyttökatteeseen, mikä merkitsi 34% kasvua viime vuoden toisesta neljänneksestä, jolloin se oli 56 miljoonaa. Toimitusmäärät kasvoi sen noin 3% ja oli 483 000 tonnia, mikä on edelleen matala taso, mutta siis kuitenkin ylöspäin suuntautuva. Liikevaihto laski vuoden takaisesta miljardista 540 miljoonasta miljardiin 486 miljoonaa. Raportoitu käyttökate puolestaan putosi 39 miljoonaan euroon vertailukelpoisuuteen vaikuttavien 35 miljoonan euron kertaluontoisten erien vuoksi, jotka siis liittyy tähän Evolve-strategian uudelleenjärjestelyihin. Osakekohtainen tulos jäi tappiolle 4 senttiä per osake ja liiketulos oli 21 miljoonaa tappiolla. Vaikka nämä oikaistut luvut näyttää toipumisen merkkejä, niin kokonaiskuva kertoo edelleen markkinaympäristön hauraudesta ja liiketoiminnan rakenteellisista haasteista erityisesti Euroopan puolella. Segmenttikohtainen tarkastelu paljastaa selkeän kaksijakoisuuden. Tämä Amerikas liiketoiminta-alueen oikaistu käyttökate nousi 29 miljoonaan euroon 7% toimitusmäärän kasvun siivittämänä. Paikallinen kysyntä pysyi suhteellisen vakaana ja hintataso jopa nousi hieman. Metallihintojen tämä suotuisa kehitys siis tuki tätä tulosta aika hyvin. Sen sijaan tämä Europe-liiketoiminta-alueella näkymät pysyi heikkoina. Vaikka toimitusmäärät kasvoi 2%, niin oikaistu käyttökate jäi vaatimattomaan 16 miljoonaan euroon. Paineet hintatasossa jatkuu voimakkaina ja erityisesti aasialaisten tuontiteräksien aiheuttama kilpailu puristaa näitä marginaaleja. Lisäksi nämä kiinteät kustannukset nousi huoltoseisokkien ja muiden kulujen vuoksi. Tämä ferrochrome-segmentti puolestaan ylsi 32 miljoonan euron oikaistuun käyttökatteeseen, mikä on siis ihan vahva suoritus. Outokumpun tämä oma kromikaivos Suomessa, joka on siis EUn ainoa, tarjoaa strategisen etulyöntiaseman tilanteessa, jossa kriittisten mineraalien saatavuus on noussut nyt geopoliittiseksi todella tärkeäksi aiheeksi. Kromi on siis tämä ruostumattoman teräksen olennainen raaka-aine ja Outokummulla on ainoana ruostumattoman teräksen tuottajana maailmassa oma kromikaivos. Lisäksi tämä sähkön käytön optimointi Suomessa toi segmentille kilpailuetua. Outokumpu siis julkisti toisen neljänneksen aikana tämän uuden Evolve-strategiansa, joka tähtää kasvun ja omistaja-arvon pitkäjänteiseen kehittämiseen. Strategia jakaa nämä yhtiön toiminnat kahteen kategoriaan: perusliiketoimintoihin ja transformatiivisiin toimintoihin. Tällä sitten yritetään selkeyttää resurssien kohdentamista ja investointien priorisointia. Keskeisiin investointeihin kuuluu 200 miljoonan euron panostus uuteen hehkutus- ja peittauslinjaan Torniossa, jonka arvioidaan parantavan vuotuista käyttökatetta jopa 70 miljoonalla eurolla syklin yli. Samalla Saksassa suljetaan 2 vanhentunutta tuotantolinjaa ja tämä siirto sitten ehkä kuvastaa pyrkimystä keskittää tuotantoa näihin kilpailukykyisiin yksiköihin ja lisätä tehokkuutta. Transformatiivisten toimintojen puolella harkitaan investointeja Avestan sulattoon Ruotsissa, erityisesti runsas nikkelisten seosten valmistuskapasiteetin kasvattamiseksi. Lisäksi Outokumpu aikoo hyödyntää kehittämäänsä teknologiaa vähähiilisten metallien tuotannossa, alkaen kromimetallin ja rikastetun ferrokromin valmistuksesta tähdäten uusiin syklivakaisiin premium-markkinoihin.
Strategia on kunnianhimoinen ja potentiaalisesti hyvin arvoa luova, mutta sen onnistuminen nojaa siis ulkoisiin tekijöihin, kysynnän toipumiseen, kilpailuolosuhteiden normalisoitumiseen ja EUn onnistumiseen tässä omassa teollisuuspolitiikassaan, ja pitäisi saada siellä jotain siis toimenpiteitä aikaiseksi. Isoin syy osakkeen pudotukseen nyt siis tulosjulkistuksen jälkeen on ehkä kumminkin Outokummun kolmannen neljänneksen ohjeistus, joka markkinoille nyt oli suoraan sanottuna pettymys. Outokumpu ennakoi ruostumattoman teräksen toimitusten laskevan 5-15% Q2 verrattuna pääosin tämän Europe-liiketoiminnan alueella. Syynä on tämä kausiluonteisuus ja kysynnän vaisuus. Samaan aikaan raaka-aineisiin liittyvien varasto- ja metallijohdannaistappioiden odotetaan heikentävän tulosta ja Europe-segmentin kunnossapitoseisokkien vaikutus arvioidaan olevan jopa 10 miljoonaa euroa miinusta käyttökatetasolla. Näillä perusteilla oikaistun käyttökatteen odotetaan jopa laskevan Q2. Käytännössä siis Outokumpu asettaa itsensä nyt kolmannella neljänneksellä tilanteeseen, jossa kannattavuus on vaarassa painua Europe-segmentissä jopa negatiiviseksi. Tämä varjostaa sitten tietenkin osakekohtaista tulosennustetta ja syö meidän sijoittajien luottamusta. Vaikka pidemmän aikavälin näkymät vois Evolve-strategian ansiosta olla ehkä jopa hieman positiivisempia, niin tällä hetkellä Outokumpu ei näytä kauhean houkuttelevalta. Positiivista tässä Q2 oli se, että Outokumpu onnistui edelleen vahvistamaan tasettaan. Nettovelka laski 169 miljoonaan euroon, kun ekalla kvartaalilla se oli vielä 252 miljoonaa. Osinkoa maksettiin siis nyt myös toisen neljänneksen aikana se 13 senttiä per osake, tästä siis edellisvuoden tuloksesta. Vapaa rahavirta oli kuitenkin vaatimaton 21 miljoonaa euroa, kun vuotta aikaisemmin se oli 35 miljoonaa. Tammi-kesäkuun kumulatiivinen rahavirta oli miinus 41 miljoonaa euroa, mikä kertoo, että liiketoiminta edelleen vaatii todella paljon rahaa pyöriäkseen. Tämä tilanne asettaa paineita kustannussäästötoimien nopeuttamiselle. Outokumpu ilmoittikin nostavansa vuoden 2025 lyhyen aikavälin säästötavoitteitaansa 60 miljoonaan euroon aiemmasta 50 miljoonasta. Lisäksi tämä uusi uudelleenjärjestelyohjelma tähtää 100 miljoonan euron vuotuisiin rakenteellisiin säästöihin vuoteen 2027 mennessä. Toimitusjohtaja Kati ter Horst nosti esille poliittisesti tärkeän näkökulman. Euroopan teollisuuden toimintaympäristö on nyt pahasti vinoutunut Aasian ylikapasiteetin ja hintadumppauksen vuoksi. Yhdysvaltojen 50% tuontitullit eurooppalaiselle teräkselle on edelleen voimassa, kun taas Euroopan vastatoimet aasialaiselle tuonnille on jääneet puolitiehen. Ter Horst peräänkuuluttaa nyt Euroopan komissiolta konkreettisempia suojaustoimenpiteitä ja nopeutettuja hiilirajamekanismin käyttöönottoa vuoden 2026 alkuun mennessä. Tämä hiilirajamekanismi on siis tämmöinen Euroopan unionin väline ehkäistä hiilivuotoa eli päästöjen ohjautumista EUn ulkopuolelle. Eli siis sillä lailla, että ei käydä valmistamassa tuotteita Kiinassa ja siellä saastutetaan ja sitten vältetään päästöjä Euroopassa ja tuodaan ne tavarat tänne Eurooppaan. Samalla olisi toki fiksua rakentaa eurooppalaista kestävän ruostumattoman teräksen kysyntää tukevia markkinoita, jotka vois tarjota tasapainoa tälle kansainväliselle hintakilpailulle ja tietenkin auttaa Euroopan toimitusvarmuudessa. Outokummun oma asema tässä kentässä on siis kumminkin todella vahva, eli nyt tämä oikeastaan todella paljon tätä heikkoutta on vaan se, että koska markkina on aika heikko. Outokumpu on maailman johtava vastuullisen ferrokromin tuottaja ja sillä on siis hallussaan EUn ainoa kromikaivos. Tästä voi siis tulevina vuosina tulla Outokummulle geopoliittisesti ja strategisesti todella arvokas vipuvarsi. Outokummun Q2 oli teknisesti katsoen parempi kuin ehkä miten se nyt voisi pahimmassa tapauksessa olla, mutta kokonaiskuva ei muuttunut merkittävästi mitenkään myönteiseksi. Tulostaso on edelleen haavoittuvainen, erityisesti Euroopassa. Nämä Q3-näkymät on todella heikot. Evolve-strategia tarjoaa suunnan, mutta realisointi vaatii aikaa, rahaa ja markkinoiden suotuisaa kehitystä. Nykyisellä tulostasolla tämä Outokummun osakkeen arvostuskertoimet ei ehkä tarjoa kauheasti turvamarginaalia, mutta syklin yli, jos yrittää katsoa, niin tässä saattaa olla mahdollisuus, mikäli uskoo, että esimerkiksi tämä Evolve-strategia onnistuu ja Euroopan teollisuuspolitiikka alkaa vihdoin rullaan ja estetään se aasialaisten dumppaus tänne Euroopan markkinoille.
Outokummun tarina on ehkä tosi usein sitä, että menee kovaa ja teräs liikkuu, tai sitten, että kuinka kaikki toivo on mennyt. Nyt Outokummun kertomus on tästä selviytymistä, sopeutumista ja toivoo, että seuraava sykli olisi taas kohta nurkan takana, mutta ennen sitä niin saattaa kumminkin olla vielä monta raskasta kvartaalia kuljettavana. Ainakin tällä hetkellä on kovin vaikea nähdä sitä, että Outokummusta mitään kauhean nopeita pikavoittoja olisi saatavilla. Mitä mieltä te olette Outokummun osakkeesta? Tämä oli aika tylsä tämä Q2, toki siis meni negatiivisen puolelle, mutta kuten sanoin, niin Outokumpu on lähellä mun sydäntäni ja seurailen sitä, että mitä Outokumpu tekee ja onko teitä muitakin. Kirjoittakaa kommentteihin, ootteko ostaneet Outokumpua, ootteko luopuneet Outokummusta. Ei, olisi nyt odottanut, että ehkä olisi nyt toivonut, että 25 vuosi olisi voinut olla Outokummulle hieman parempi, mutta no, nyt näyttää ehkä vähän huonolta. Kirjoittakaa kommentteihin, joka ikisen lupaan lukea. Me nähdään seuraavassa videossa. Mä oon Jussi Halme. Moi!